Kuulkaa, tämä ei ole öljytyö, tämä on siis niin harvinainen työ. Näitä ei ole kuin tämän ainoan kerran minunkin elämässäni huutokaupassa. Se on nimittäin sitä pitsityötä. Paljonko tuollaista pitsityössä tarjotaan? Paljon? Kymppi! Siis 10 rollaria! Ammattimies huutaa 10 rollaria. 10 rollaria, ensimmäinen, 20 täällä. Nouseeko herralla? Noin kaunis nainen vieressä ja herra tulee tänne ja sanoo, ettei nouse. No nousihan se. 30, sitähän minäkin. 30 on herralla siellä. Herra näytti, että kyllä hänellä nousee.